Elias halluu video. Tän on kuvio kämpistä. Ebin. 30 kävi ostattamaan tämä pöyä. Timon läskihuone. Sama kokoinen kuin edellisessä kämpässä. Haluatko vielä laittaa naamopiili? Minnekä sä menet? En mä tiedä. Missä halutaan? Villiläskihuone. Vaikka YouTubeen on. Minun sänky. Mellitahros. Keittiön pizza. Vähäisiä muuhosi. Ja vitu iso parveke. Vois laittaa. Terve ja miten mä saan?